Jep, jep. Kompassi on värähdellyt tässä vähän aikaa jo sen näköisesti, että pohjoinen on ihan just tässä lähistöllä. Toisin sanoen, ollaan kohta perillä. Mitenkö pääsin tänne ylös? Rakensin itselleni portaat ja hui melkein tipuin taas kerran. Onneksi en ole tippunut kertaakaan koko matka-aikana. Rakensin itselleni portaat tähän. Hei, Jenny. Arvaa mitä? Ollaan kohta perillä. Sitten on tääkin tehtävä pulkassa. Chris, me ollaan kohta perillä. Lol XD. Miks mä tolleisil sanoin? Nyt sitä ärsyttää, kun mä huutelen jotain Jonne Lol XD:tä. Kapteeni sen varmaan tietääkin, niin sille ei tarvi sitä huutaa. Mikseivät he ole jo täällä? Ketkä? Tuleeks se rakettityyppi? Tai raketti ja tyypit, jotka rakettia tuovat? Niinku, tuleeks ne laivalla keskellä merta, koska mehän ollaan muuten keskellä merta. Niin. Mut ketä sä nyt tarkoitat? En ole vieläkään kertonut kaikkea suunnitelmastamme. Mitään rakettia ei ole. Millä me ajateltiin saa se raketti kuin tähti avaruuteen? Niinku katapultilla vai? Tähdenkantajan tuli matkan lopuksi ottaa tähden voima käyttöön. Kääntyä kohti taivasta ja viedä se kiertoradalle. Mut siinä tapauksessa meillä olisi raketti, mut se olisikin tää tähdenkantaja. Mä luulin, että on lentokone eikä raketti. Okei. Okay. Tämä uusi alus pystyy siihen kyllä, tää pienempi, okei. Okay. Mutta laiva, johon meidän tulisi jäädä, ei ole täällä. Ja laiva, johon meidän pitäisi... Hetkenä. Eikö meistä tulekaan astronautteja? Emmekö mene mukaan? Tähdenkantaja jää kiertämään maata ja lopulta palaa ilmakehässä, ei sinne voi jäädä. No joo, no ilmakehässä palaaminen ei kuulosta kauhean kivalti, kun ottaa huomioon, että tässä ei tosiaan oo mitään ilmatiivistä paineistettua tilaa, niin joo, ei kyllä huvittaisikaan itse asiassa jäädä tänne avaruusmatkan ajaksi. Mut jos laiva tosiaan ei ole täällä, niin me odotetaan. Jos me tosiaan joudutaan odottamaan paikallaan, niin eikö se tarkoita sitä, että ne suudet saattaa saa meidän kiinni vielä? Toivottavasti ei. Mut jos saavat, meillä on edelleen nämä pikkualukset. Meillä on edelleen tykit sivuilla. Me ei muuten otettu niitä isoja tykkejä mukaan. Tai siis sitä isoa tykkejä, jossa on 3 piippua. Ois varmaan pitänyt. Se olisi ehkä ollut hyvä idea. Huva idis. Vaikka tähän olisi mountannut sen. Tähän näin. Niin sit sillä voisi ampua taaksepäin. No joo. Veikkaan vahvasti, että joka tapauksessa ennen joulua se paatti tän tulee kuitenkin, koska se oli suunnitelma. Joten täytyy vaan odottaa.